Ilotulitteet aiheuttavat vuosittain Suomessa kymmeniä silmävammoja. Usein ajatellaan, että tapaturmat sattuvat muille, ei koskaan omalle kohdalle. Monista vammoista olisi selvitty vähemmällä, jos ihmisellä olisi ollut suojalasit. Tämä koskee myös yleisöä, joka katselee ilotulitteita. Osa hoitamistamme potilaista oli vain katsomassa ilotulitteita tai ohikulkija, joka loukkaantui jonkun muun ampuman ilotulitteen vuoksi. Ilotulitteiden aiheuttamat vammat silmiin, kasvoihin ja käsiin ja muualle kehoon saattavat aiheuttaa uusintaleikkauksia jopa vuosien kuluttua tapahtuneesta. Kun silmä vaurioituu, hoidossa on usein enää mahdollista säilyttää silmä silmän näköisenä, jotta vältytään proteesin käytöltä. Ikävintä on se, että hetken hölmöily voi viedä näön. Vaikka miten korjaisimme, ei näkö välttämättä palaudu enää ennalleen. Käytä suojalaseja uuden vuoden aattona riippumatta siitä, oletko ampumassa tai vain katselemassa ilotulitusta. Näin voidaan välttää vakavien silmävammojen synty. Jos pystyisimme estämään 10 vakavaa silmävammaa, säästyisi yli 500 000 euroa, puhumattakaan inhimillisen kärsimyksen hinnasta. Käytä suojalaseja, elämä on näkemisen arvoista.